What's up? Rosalalla täällä. Ja tää asia koskee vaan Peetu-Lamppari. Ja se asia on semmoinen, että voit sä lähettää mulle fanipostiin. Mä kerron Hancoachissa mun osoitteen. Mä en kyllä vielä pyytänyt sua kaveriksi. Mut mä olin ennen LPS-pullu, mut vaihoin sen kanavan, koska mä en hirveästi leiki petseillä, mut joo, kyllä sä voit lähettää mulle petseekin. Se ei mua yhtään haittaa. Mä kyllä joskus leikin mun kaverin kanssa. En siis sano, että mä tosi harvoin leikin, mutta niin kerron Hancoachissa tämän osoitteen. Ja siis tää koskee vaan Peetu-Lampparia. Et kirjoita tuohon kommenttiin, että joo, tai silleen kirjoita vaikka. Mä en osaa niinku kirjoittaa yksellä. Että jos sä voisit sanoa yksellä. Siis mä tiedän mikä on yksä. Se on yksityisviesti. Mut mä en tiedä miten se niinku saadaan. Mut mä koitan nettiin sen tietokoneella, kun mä oon nyt puhelimella. Että toivottavasti katsoit tän.